Hyvät kaverit, edustajakokoukselle on valmisteltu asiakirja rauhan ja solidarisuuden vaatimus. Asian esittelee poliittisen toimikunnan jäsen Emmi Tuomo. Hän on myös Euroopan vasemmiston hallituksen jäsen. Kiitos. Niin kuin kaikki hienot luennoitsijat, niin ajattelin aloittaa tämän puheenvuoroni pienellä sarjakuvan pätkällä, jonka olisin heittänyt tuonne seinälle, mutta meillä tällä kertaa eletään perinteistä aikaa ja ei olisi näkynyt tuolta seinältä tai ei ole meillä nyt ollut käytössä toi seinä, niin kerron tämän sisällön lyhyesti tuon Kabut-sarjakuvasta. Kissa ja koira istuu baaritiskille ja kissa sanoo koiralle, että nyt tilaa vain mitä ikinä haluat, hän tarjoaa. Ja koira miettii hetkeä vastaan, että maailman rauhaa, johon tarjoilija herra katsoo hämmentyneenä, kun asiat olisi näin yksinkertaisia. Mutta kun ei nyt ole. Rauha ja kansainvälisen solidaarisuuden vaatimus niminen asiakirjamme alkaa näin. Talouden, teknologian, politiikan, kulttuurin ja muiden alojen kansainvälistyminen on luonut yhä laajempia ja tiiviimpiä keskinäisiä riippuvuuksia. Samalla se on merkinnyt myös riiston, alistamisen ja monien muiden ristiriitojen kansainvälistymistä. Vastakkaisuus työn ja pääoman, demokratian ja pääoman, luonnon ja pääoman, rauhan ja pääoman voiton tavoittelun välillä on yhä syvempi. Hyvät toverit, rauha, solidaarisuus, kansainvälisyys. Näille periaatteille ja ihanteille on aina perustunut paremman maailman, sosialismin ja kommunismin rakentaminen. Ilman rauhaa ei ole tulevaisuutta eikä ihmisarvoista elämää. Ilman solidaarisuutta ei saavuteta tasavertaisuutta ihmisten välillä. Ilman kansainvälisyyttä ei rakenneta riittävän voimakasta vastarinnan ja vaihtoehtojen joukkovoimaa, joka lopulta kuhistaa globaalin rahan rouvan. Niin työväenliikkeellä kuin kansainvälisellä rauhanliikkeellä on ollut voittoisat ja vaikeat vuotensa historiassa. Vallankumousta ei tehdä pelkin kukkasin, mutta tavoitteena taistelussa on rauha ja parempi tulevaisuus. Historialliset ja yhteiskunnalliset tekijät ovat eri maissa ja maanosissa erilaisia, mikä tekee tavoitteista ja toiminnan muodoista erilaisia, eikä kumppanuus ja yhteistyö ole aina mutkatonta. Juuri siksi on arkisessa työssämme ja omassa politiikassamme niin olennaisen tärkeää kaiken aikaa muistaa ja tiedostaa, että me olemme osa suurempaa kuviota. Kansainvälinen rahavalta, globaali kapitalismi, kohtaa ihmisiä toisissa maissa räikeämmin, toisissa maissa näennäisdemokraattisemmin, mutta se sortaa kaikkialla. Kansainvälinen ja yhteinen on myös tavoitteemme paremmassa, vain yhteisellä taistelulla se on saavutettavissa. Etelä-Amerikan tai arabimaiden vallankumoukselliset kansanliikkeet ja edistysaskeleet muun muassa Kuubassa, Venezuelassa, Boliviassa ja Ecuadorissa antavat meille mallia ja maistiaisia siitä, että muutos on mahdollinen. Toisaalta kurdiväestön, palestiinalaisten tai Länsi-Saharan Saharin kansan sorto jatkuu vuodesta ja vuosikymmenestä toiseen. Uusia sotia syttyy ja yhä useammat kansat ja yksilöt joutuvat pakenemaan, alistumaan ja kärsimään. Nämä uutiset tuovat kansainvälisen solidaarisuuden ja yhteisen kamppailun välttämättömyyden meidänkin kaupamme häiritsemään. Toverit, Euroopassa ja kansainvälisesti kuitenkin myös vastarinta nousee. Viime vuosien joukkoliikkeet ovat yhdistäneet Euroopan maita ja laajemminkin ihmisiä saman tunnuksen alle ja nostaneet esiin sitä tosiasiaa, että näkökulmaeroista huolimatta vihollinen on yhteinen ja yhteistyöllä se on kukistettavakin. Keski- ja Etelä-Euroopassa ammattiyhdistysliike on yksi edistyksellisimpiä voimia näissä kamppailuissa. Ja meidän on oltava tässä kamppailussa mukana, vaikka Suomen virallinen AY-liike onkin hampaaton. Rauhanliikkeet tai ympäristö- ja ihmisoikeusjärjestöt toimivat yli rajojen, ja ne ovat sitä solidaarisuustoimintaa ja yhteistyötä, jossa meillä kommunisteilla on annettavaa. Meillä on selkeä näkymä yhteiskunnan ongelmien syistä ja seurauksista ja myös niiden mukaisia ratkaisuja.
Kommunisteille luokkataistelu on kansainvälistä ja sodan vastainen työ on luokkataistelua. Natolla on yhä vahvempi rooli maailman politiikassa ja sotilaallista liittoutuneisuutta myydään ihmisille välttämättömänä rauhan säilyttämisen työkaluna. Me olemme jo kuitenkin pitkään tienneet ja myös Naton historia on sen osoittanut, että Nato on rauhan perikato. Sotilasliittouman kanssa ei ole mahdollista tehdä rauhan yhteistyötä eikä asevarustelulla korjata ongelmia, vaan luodaan niitä lisää. Sen sijaan asevarustelun rahoilla toisin käytettynä ratkaistaisiin kipeimmät ympäristön ja nälänhädän ongelmat nyt heti ja tulevaisuudessakin. Naton vastainen kampanjointi on tärkeimpiä nykyvasemmiston haasteita. Yksi kansainvälinen foorumi rauhantyössä on maailman rauhanneuvosto, jonka kampanjoihin Kuuban viitosten vapauttamiseksi ja ulkomaisten sotilastukikohtien vastustamiseksi olemme osallistuneet. Rauhanneuvosto on nyt tehnyt aloitteen kansainvälisestä NATO-vastaisesta kampanjapäivästä 4. huhtikuuta ensi keväänä. Ehdotankin, että otamme sen myös SKP:n tulevan vuoden 9. päätapahtumaksi. Eurooppalaiset ammattiyhdistysliikkeet, kansalaisliikkeiden ja radikaalin vasemmiston voimat ovat yhdistyneet viime vuosina myös AY-liikkeen toimintapäivissä, tyytymättömien torikokousliikkeissä ja muissa kamppailuissa EU-kuristamispolitiikkaa vastaan. Euroopan taloudelliset, sosiaaliset ja ympäristön kriisit eivät ole sattumaa tai vahinkoa, eikä niitä korjata oikeistolaisilla tai perussuomalaisilla mikseillä. Kansallismielisyys ja oman edun tavoittelu pahentaa tilannetta niin Suomessa kuin koko Euroopassa. Tästäkin syystä kommunistien kamppailuihin tuoma luokkanäkökulma ja kommunististen puolueiden kansainvälinen yhteistyö on niin tärkeää. SKP on mukana tässä taistelussa myös Euroopan vasemmiston puolueen ja yhteistyöjärjestön kautta. Euroopan vasemmiston puolueessa on nähtävissä, kuinka sosiaalidemokraattien vasemmalla olevat puolueet ovat kaikki radikaalimpia ja selkeästi vasemmistolaisempia kuin kotoinen vasemmistoliittomme. Euroopan vasemmiston riveissä pienemmät ja suuremmat kommunistiset puolueet kamppailevat yhdessä muiden radikaalien vasemmistolaisten puolueiden kanssa ja tuovat sinne kukin omassa maassaan kokemusta ja aloitteita yhteisestä työstä. Se, mikä meille näyttää ehkä idealismilta, on lähimaissamme todellisuutta ja siis mahdollista myös meillä. Yhteinen kamppailu jokaisen maan omiin maustein on kamppailu aivan eri mittakaavassa kuin joka maassa erikseen. Ja se on sitä kansainvälistä taistelua, jota ilman globaalia kapitalismia ei voiteta. SKP:n rooli ja merkitys kommunististen puolueiden ja Euroopan vasemmiston yhteistyössä on puolueemme kokoa suurempi. Olemme olleet vaikuttamassa Euroopan vasemmiston kampanjasuunnitelmiin ja asiakirjoihin, jotka ovat suuntautuneet entistä selkeämmin luokkataisteluun EU-sopimuksia ja kapitalismia vastaan. Euroopan vasemmisto on väline ja väylä rakentaa Eurooppaan vahvempi vastavoima ja vaihtoehto EUlle. Euroopan vasemmisto tekee myös konkreettista solidaarisuustyötä, ottaa kantaa niin Turkin hallituksen väkivaltaa, Kuuban vastaista saarpoa kuin jäsenmaiden antikommunismia vastaan. Sen kautta ovat tulleet Suomeen myös monet aloitteet AY-liikkeen toimintapäivistä ja EU-politiikkaa vastustavista vaihtoehtoisista huippukokouksista. Euroopan vasemmiston kesäyliopisto järjestetään tänä kesänä Portugalissa heinäkuussa ja toivottavasti myös Suomesta sinne löytyy vielä lisää osallistujia. Aiempina vuosina osallistujat ovat tuoneet sieltä mukanaan väkevän paketin tietoa, ymmärrystä ja maksajasta teoriaa sekä intoa kamppailuun niin kansainvälisesti kuin omassa maassa. Hyvät toverit, kansainväliset yhteydet ovat olennaisia teoreettiselle ja ohjelmalliselle työllämme myös. Marxin ja Leninin ajatukset elävät monessa maassa huomattavasti vahvemmin kuin porvarillisessa ja vieläkin neuvostopelkoisessa Suomessa. Opintotoiminta ja tutkimus on puolueemme kulmakiviä, eikä kansainvälisten yhteyksien merkitystä voi tässä asiassa liikaa korostaa. Toisaalta meillä on historiallisena ja teoreettisesti vahvana puolueena myös annettavaa. Ja onhan puolueemme johtohenkilöitä kutsuttukin puhujiksi niin Transform-tutkimusverkoston tilaisuuksiin kuin useisiin kommunististen puolueiden kansainvälisiin seminaareihin viime vuosina. SKP on korostanut Euroopan vasemmistossa myös koko Euroopan
esimerkiksi esittäneet yhdessä espanjalaisten tovereiden kanssa Euroopan vasemmiston yhteyksien solmimista Venäjän federaation kommunistiseen puolueeseen. Muutama kuukausi sitten Venäjän puolueen kongressin yhteydessä pidetty yli 90 kommunistisen puolueen pyörään pöydän keskustelu nykyisistä sosiaalisista käsityksistä on myös esimerkki tällaisen yhteistyön kansainvälisestä merkityksestä. SKP:llä on hyvä puoluetason yhteys Venäjän federaation kommunistiseen puolueeseen, mutta myös piiritasolla on paljon mahdollisuuksia esimerkiksi Murmanskin, Leningradin tai Karjalan alueella. Lappi näyttää tässäkin asiassa mallia, kun Kalottialueen suomalaiset, norjalaiset, ruotsalaiset ja venäläiset kommunistitoverit kokoontuvat jälleen viikon kuluttua vuosittaiseen tapaamiseensa vahvistamaan pohjoisen alueen yhteistyötä muun muassa NATOa vastaan. Täällä etelämpänä on kehitetty myös yhteistyötä muiden Itämeren alueen puolueiden kanssa. SKP osallistuu säännöllisesti kommunististen ja työväenpuolueiden kansainvälisiin tapaamisiin ja yhteistyöhön. Olemme olleet mukana myös latinalaisen Amerikan vasemmiston järjestämässä Salapaltonin foorumissa. Kommunististen puolueiden yhteistyöllä on erikseen tärkeä merkityksensä aatteemme ja suurten linjojemme eteenpäin viemisessä. Ongelmiin ja maailman tilaan on lopulta vain yksi todellinen kestävä ratkaisu. Hyvät toverit, rauhantyö on meidän työmme. EU, Yhdysvallat, NATO tai EU ja Yhdysvaltojen yhdessä suunnittelema uusi talous-NATO ovat vahvoja kansainvälisiä voimia. Niitä johtaa kuitenkin vain pieni joukko ihmisiä ja suuri määrä rahaa. Suuren määrän rahaa, itsekyyttä ja pahaa tahtoa voi voittaa vain vielä suurempi määrä ihmisiä, hyvää rauhan tahtoa ja solidaarisuutta. Kansainvälinen toiminta ei ole vain kokouksia tai edustamista vieraissa maissa. Kansainvälisyys on osa jokapäiväistä toimintaamme ja jokapäiväinen toimintamme on osa kansainvälistä taistelua. Yksin me emme tätä kamppailua voita. Ja siksi edustajakokouksellemme on valmisteltu asiakirja nimeltä Rauhan ja kansainvälisen solidaarisuuden vaatimus. Ja tästä asiakirjasta nyt seuraavaksi toivon monipuolista ja antoisaa keskustelua.